No niin. Se olen minä ja minun pingviinihousut täällä taas. Hyvää päivää, iltaa. Nyt minä kuvaan teille videon, miten voidaan avata rankaa lempeästi pelkän pyyhkeen avulla. Pyyhe löytyy toivottavasti joka taloudesta. Eli käärikää pyyhkeestä tämmönen rulla, pötkelö, en tiedä. Voitte ottaa sitten tyynyksi vielä tämmösen viltin, tämmönen ohut tyyny. Voi olla myös ilman tyynyä, se on ihan fine. Sitten asetellaan tämä pötkylä tähän niinku rangan alle. Ja lähdetään hakemaan sieltä niin, että se tulee symmetrisesti tänne. Pakarat on maassa. Oi. Ja sitten tosiaan tänne pään alle joku, jos kokee tarvitsevansa. Kädet tämmöiseen kaktuskäsiasentoon. Ja tässä alat hengittelemään. Rentouta vatsa, rentouta alaselkä. Tunne, kuinka lempeästi tämä ranka alkaa venymään. Tätä kun teet 2-5 minuuttia, otat tästä semmoisen rutiinin, niin tämän jälkeen sulla on paljon helpompi hengittää. Olkapäät alkaa kääntymään taakse. Ranka alkaa pääsemään luonnolliseen muotoonsa. Ja muistetaan nenän kautta keuhkot täyteen. Tässäkin voidaan kokeilla, kun nenän kautta vedetään keuhkot täyteen, että vatsa nousee. Ja ulos hengitys suun kautta, pienten huulien kautta. Pitkä rentouttava ulospuhallus. Ja pyritään jokaisella uloshengityksellä rentouttamaan meidän niskoja, meidän kasvoja, meidän rankaa, meidän olkapäitä, meidän alaselkää, pakaroita, jalkoja. Käydään läpi meidän kroppaa, että mikä tarvii rentoutusta, ja rentoutetaan näitä paikkoja. Ei muuta kuin laitahan kokeiluun ja kerro taas, että miltä tämä sulla tuntuu.